Mä rupesin miettimään tätä kirjaa ensimmäisen kerran 4-5 vuotta sitten. Mä en muista ihan tarkkaan sitä aikaa, muistan sen paikan tosi hyvin, missä se ajatus tuli ensimmäisen kerran mun mieleen. Se oli meidän leipomon kulmalla. Tämä kirja sillä tavalla poikkeaa mun aikaisemmista kirjoista, että se ensinnäkin sijoittuu menneeseen aikaan. Se oli jotenkin ihmeellisen vapauttavaa. Mä pystyin yhtäkkiä, kun mulla oli välimatkaa oikeastaan sekä aikaan että paikkaan, kun tämä ei sijoitu Helsinkiin niin kuin mun aikaisemmat kirjat, vaan Hankoon. Mä huomasin, että kun mulla on välimatkaa, niin mä erotan jotenkin selkeämmin sen, että mikä ihmisissä on tietyllä tavalla muuttumatonta ja ikuista. Se tuntui jotenkin tosi huikealta oikeastaan nähdä sellainen asia, että miten ihmiset aina etsii sitä läheisyyttä ja samalla pelkää sitä ja koettaa kaikin tavoin väistää sitä. Tämän kirjan ensimmäinen päähenkilö on Elli Truberi, hänen vihtiläinen 18-vuotias tyttö, joka tulee äitinsä kanssa Hankoon kylpylälomalle. Nämä on tällainen vähän vetäytyvä, ehkä salaperäinen pari, jotka ei ihan tunnu sopivan siihen muuhun yhteisöön. Ja niillä onkin paljon salaisuuksia kannettavanaan. Tässä syntyy sellainen niin kuin, ehkä aika näkymättömällä tavalla särkyneiden ihmisten ketju. Et ei sillä tavalla kauhean ilmeisesti eikä myöskään dramaattisesti särkyneiden, vaan nämä on sellaisia ihmisiä, joiden sisällä koko ajan kuuluu sellainen hiljainen särkynyt helinä. Tärkein mieshahmo tässä kirjassa tulee sitten olemaan tämän Ellyn tuleva puoliso, hankolainen Teo, joka on luotsin poika ja kalastaminen vaikuttaisi olevansa hänen elämänuransa, niin kuin hänen veljensäkin, ja siinä ohella salakuljettaminen ja sitten tämmöinen niin kuin pienimuotoinen merirosvous, joka oli salakuljetus varsinkin äärimmäisen yleistä. Ja sitten onkin jo vuorossa seuraava sukupolvi, eli Ellyn ja Teon lapset. Ja niistä sitten tärkeimmäksi koho tämä vanhimmat sisarukset Harriet ja Beata, joilla on vaan vuosi ikäeroa. He on suuret vihamiehet. Toisaalta sitten taas siinä suhteessa vallitsee tällainen kuin järkkymätön uskollisuus, että milloin toinen on pulassa tai vaarassa, niin täysin ajattelematta toinen pelastaa sen toisen. Ja näihin kokemuksiin myös mennään siinä kirjassa, että Harriet on 5-vuotiaana pelastanut Beatan hukkumasta. Ja näistä Harriet tuntuu jatkavan enemmän sitä äitinsä ja isoäitinsä tätä särkyneen helinän sukupolvien linjaa. Beata, joka sitten taas on hyvin tämmöinen niin kuin hillitön, äärimmäisen tunteellinen ja se niin kuin raivokas, niin on kuitenkin sitten ehkä se hauraampi. Mä luulen, että sellaiset ihmiset kiinnostuu tästä kirjasta tai saa tästä nautintoa, jotka haluaa nähdä sen taakse, mitä elämän pienten arkisten kuvioiden takana on. Tässä käsitellään sellaisia ihmisten välisiä säikeitä, jotka ei ole helposti nähtävissä, mutta jotka aina on siellä. Tämä on sukutarina, tutkii sitä, että miten salaisuudet ja häpeä ja yksinäisyys siirtyy sukupolvessa kannettavana aina seuraavalle. Tämä on aika monitahoinen rakkaustarina. Tässä on monta erilaista rakkaustarinaa. Myös intohimoista tämä kirja kertoo, että kuinka pelottavaa ja samalla välttämätöntä on tuntea suurta intohimoa.